suomalaisen puolen. Meidän koko yhteiskunta pyörii kumipyörillä, niin kuin tiedätte. Minä olen tällä hetkellä ylpeänä sellaisella alueella, että jos jossakin päin Suomea on enemmän pienyrittäjyyttä kuin tällä seudulla, niin haluaisinpa vaan kuulla missä. Ja tämä hallituksen vero- ja bensankorotuspolitiikka lyö suoraan suomalaiseen yrittäjään. Miettikää kuljetusyrittäjiä, joilla kaikki kalusto on kumipyörien päällä. Järkyttävää, järkyttävää. Ja kun minä sanon ääneen, ennen tätä koronapakettia jo, että meillä on varaa laittaa 1034 miljoonaa, eli rapia miljardi Afrikan savanneille, mutta meillä ei ole. Ja mistä se revitään? Se revitään teidän selkänahasta, autoilijoiden selkänahasta. Tänä päivänä tällainen tuota, niin touhu on edesvastuutonta politiikkaa. Siinä poliitikot istuu kabineteissaan ja murskuttelevat jotain tuota, niin belgialaista bratwurstia ja repivät kaiken suomalaisen selkänahasta. Eihän tätä voida katsoa ennen. Mitä mieltä olet? Onko tyytyväisiä? Ei olla tyytyväisiä, uskallan sanoa. Näiden tuota niin, poliitikkojen ja hallituspoliitikkojen ministereiden käytöksestä sen verran, että kun me kyselytunnilla kysytään kysymyksiä, Juhan kanssa täräytetään sinne osuva kysymys, niin ministerit eivät vastaa koskaan yhteenkään kysymykseen, vaan alkavat jaarittelemaan sitä liipalaapaa, opittua mantraa, jostakin paperista, juuri ennen istuntoa ulkoa opeteltu pikkuriimi, ja sitä sitten jauhetaan siellä 15-16 kertaa peräkällä. Tämäkin on sellaista, että se kertoo näiden ministereiden osaamistasosta. He eivät uskalla kysyä, että kysykää jotain, minä vastaan. Ennenhän on oikein auton kyllä. Tehdäänkö sellainen makkaraa, lopetus tähän, että kysykää jotain, minä vastaan. No joo, pari sanaa vielä kuntavaaleista. Meidän tärkein tehtävä tällä hetkellä on se, että näiden Pohjanmaan, Keski-Pohjanmaan, Etelä-Pohjanmaan ja Rannikko-Pohjanmaan kaupunkien kepulainen enemmistö nyt sitten kaadetaan. Ja milläkö tavalla se kaadetaan? No minäpä kerron, pojan. Eli edellisissä vaaleissa keskustapuolueella oli 9000. Vähäs kun sitä tehdään. 9000 euroa. Meillä perussuomalaisilla 4500. Tästäkin huolimatta me tuplattiin lähes jokaisella paikkakunnalla meidän kuntavaali, edustajien määrä. Tällä kertaa minä kannustan, Juha kertoi erittäin asiallisesti, Juha on rauhallinen ja ajattelevainen kaveri, sen olen oppinut eduskunnassa, mitä parhain työkaveri, kertoi sen, että hän ei nyt pääse tässä ihan väkisin suosittelemaan, mutta minä sanon saman, että nyt mietintämyssy, kaikki ne, jotka on ajatellut, että olisiko minusta lähtemään kuntapolitiikkaan. Se ei ole mitään ydinfysiikkaa, se on sitä, että hoidetaan oman kunnan asioita. Niitä asioita, että teillä jokaisella on hyvä olla omassa kotikunnassa. Kuntapolitiikan tärkein tehtävä on varmistaa kunnan, eli teidän omien vanhustenne hyvinvointi, lapsiperheiden hyvinvointi, peruspalvelut, sosiaali- ja terveyspalvelut ja totta kai yrittäjien ja kaikkien kuntalaisten asema. Tästä se lähtee. Eli nimenomaan jokainen teistä tietää, mikä on parhaaksi teidän kunnalla. Ja se mielipide halutaan nyt oikeasti esiin seuraaviin kuntavaaleihin. Mikäli me saamme sen ehdokasasettelun jokaisessa kunnassa niin, että se ehdokaslista on mahdollisimman täysi, niin vaalimenestys puolueella teidän kunnassanne on 100-prosenttisesti taattu. Mikäli lista on täynnä, niin Ilmajoella tuplataan paikka. Se on kylmän viileä tosiasia, ja tähdätkää siihen. Eli puolestani toivotan kaikki tervetulleeksi perussuomalaisen puolueen kuntavaaliehdokkaiksi ja jokainen omalla tyylillä. Koska meitä tarvitaan kaikenlaisia ihmisiä. Ihan kaikenlaisia. Jussi Halla-aho puolueemme puheenjohtaja on sanonut hienosti, tässä meidän puolueessa kuka vaan voi päästä miksikä vaan. Ja se pitää paikkansa. Perussuomalaisen puolueen ja oma tuota näkemys on se, että Suomeen kuuluu suomalaisten verorahat. Meidän ei tule lapata euroakaan ulos. Henkilökohtainen mielipiteeni on, niin kauan kuin yksikin veijo on veneen alla,
tästä maasta ei saa lähteä senttiäkään savanneen. Nimittäin me tarvitsemme omat teidän selkänahastanne revityt verovarat tämän maan etujen eteen. Pidetään siitä porukalla huoli. Nauttikaa makkaraa, nauttikaa mehua ja kahvetta, nauttikaa hienosta, te olette tilannut tänne tän kelin. Huomenna keskustan vaalipelkalla sataa. Mutta ja tulkaa oikeasti juttelemaan ja kysymään ja kaikki tämmöiset, niin ei muuta suoraan vaan. Mukavaa olla teidän seurassa tänään. Morjesta!